Mä tässä juuri ohi, oli 16 sekuntia Vicentaa jäljessä. Siitä ihan hyvän näköistä hiihtoa, mutta noin, niin siitä aivan se viimeinen potku puuttuu. Nyt tulee Marja-Liisa aivan samaan paikkaan ja hänen aikansa meni juuri umpeen. On 2 sekuntia jäljessä tällä hetkellä. Luistatko oikein hyvin tuonne ylämäkeen vielä ja uskoi sinne, että Marja-Liisalla oli vielä sen verran rauhallinen ilme naamallaan, että kun lähdetään sitten tuonne pitempään nousuun, niin hän vielä pystyy hyvin puristamaan. Siinä oli tosiaan niin vain se 2 sekuntia eroa tässä minun varsin epävirallisessa ajanotossa. Hyvä. Tuo oli meille semmoinen tieto, jota me varmasti tänne tarvitsimme. Se ei ollut ihan niin positiivinen kuin me odotimme, mutta aika hyvä kuitenkin. Ja kerrotaan sitten väliaikapisteestä, että hyvin on mennyt siellä Katerina Neumannova 6.01 ja meni siinä vaiheessa neljänneksi. Katsotaan sitä listaa kohta. Siellähän Marja-Liisa Kirvesniemi oli edelleen kärjessä. Kun Niina Gavriljuk tulee sitten tuohon 1,9 kilometriin väliaikapisteeseen, mutta hän on menettänyt kyllä pelin terävimpään kärkeen nähden, on tällä hetkellä yhdeksäntenä 14,9 sekuntia täsmälleen samalla väliajalla Suomen Tuulikki Pyykkösen kanssa. Ja hänen jälkeensä sitten Larissa Lasuttina, joka tikkaa erittäin nopeasti, joutuu hieman haarakäynnillä juoksemaan tuota mäkeä, mutta tulee hyvin ja on mukana taistossa edelleen. 6.01 ja menee neljänneksi, 6,6 sekuntia Kirvesniemeä hitaampana. Norjan Nielsen hän lähti puoli minuuttia myöhemmin, Belmondo minuuttia myöhemmin, siinäkin 2 jännityskohdetta, kun samalla maaliin on tulossa aivan, eli Nielsen tulee tuonne väliaikapisteeseen tietysti vielä ensin. Ja Nielsen on aloittanut erittäin kovaa, ei kuitenkaan yllä Kirvesniemen eikä Vicentan väliaikoihin, saa yleisöltä kannustukset ja ottaneet sijaan tuossa 10. paikkeilla. 6.08 ja 9. tilalle juuri Marjut Ruulikin edelle 20. Ja vähitellen aletaan odotella maaliinkin jo johtaa kohta semmoisia hiihtäjiä, joilla on suuri merkitys, eli Manuela Vicenta tulee näkyviin. Sieltä tulee 15 kilometrin olympiavoittaja ensimmäisenä todella kuumana nimenä. Hän on käyttänyt 12 minuuttia tällä hetkellä ja ottaa selvästi johtopaikan haltuunsa tullessaan maaliin. Ristasen tiedot tuolta 2,8 kilometrin kohdaltahan olivat ennen viimeistä todella kovaa nousua ja siellä Vicenta oli parisen sekuntia Marja-Liisa Kirvesniemeä edellä. Pystyykö Marja-Liisa sitten tuossa viimeisessä tosi kovassa nousussa tuon eron vielä kiinni kuromaan? Se selviää tässä muutaman minuutin aikana. Nyt Manuela Vicenta kuitenkin lähikuvassa hyvin. TV-puolella on asiat ennakoitu, hyvin kaukaa pystytään Vicenta ottamaan jo kuviin. Hän on varmastikin mitalinainen tänään, näin uskaltaisin sanoa, kun häntä näin kaukaa maaliin saatetaan. Tuolta menee vielä toista minuuttia tuolta kohdasta. Ja tieto tuolta matkan varrelta vahvistaa samaa, mitä Kari Ristanen sanoi, että hieman on Marja-Liisa Kirvesniemi edelleen jäljessä tätä naista, joka tässä on juuri tulossa maaliin. Eli tuossa reilu kilometri ennen maalia epävirallinen tietomme kertoo, että ero olisi Vicentan eduksi noin 4,3 sekuntia. Ja tuosta menee vielä lähes minuutti, kun Manuela Vicenta saadaan maaliin, joten 14 minuuttia ei tänään rikota. Mutta 15 minuuttia kyllä alitetaan reippaasti terävimmän kärjen osalta. Ja tietomaastosta kertoo, että vieläkin kovemmin kuin nämä kärkinaiset ovat tähän mennessä menneet, tulee Juvo Jegorova. Mutta hetken päästä saamme hänen aikansa tuonne väliaikapisteeseenkin, kun Manuela Vicenta on vielä täällä näkyvissä. Näin kartuu Manuela Vicenta sitten jo loppusuoralle. 200 metriä on hänellä vielä matkaa maaliin ja sitten 5 kilometriä perinteisellä hiihtotavalla on hänen osaltaan takana. Kärkeä pitää tällä hetkellä Antonina Ordina, Ruotsi, mutta vain muutamia hetkiä enää. 100 metriä maaliin Manuela Vicentalla, 15 kilometrin vapaan olympiavoittajalla, joka tänäänkin kamppailee tiukasti mitaleista. Tämä erittäin sympaattinen italialainen on näin maalissa 14.28
1,3 ja tuolla ajalla selvä johto, mutta missä ovat sitten suomalaiset? Aivan, ja Jegorova meni lähes 4 sekuntia Mari-Liisa Kirvesniemen edelle 1,9 kilometrin kohdalla. Tässä näette tuon 3,8 sekuntia on eroa. Jegorovan väliaika siis 5,50,6. Maria-Liisa Kirvesniemi kakkosena, Anita Muuen kolmantena, sitten Larissa Lasuuttina ja Katarina Noimanova. Ja kun Noimanovan aika oli 6.01, niin kerrotaan suomalaista Pirkko Määtän oli 6.04, Marju Truulikin 6.08 ja Tuulikki Pyykkösen 6.09. Voitte verrata, kuinka äärimmäisen tiukkaa ja kovaa tämä kilpailu on ja missä ovat nyt suomalaiset. Anita Muuen on siinä tulossa, tulee tiukkaa tahtia. Minä pistän kyllä kellon käymään jo Marju Truulikille saman tien. Yritän katsella, missä Marju Truulik tuolla näkyisi. Mutta tässä tulevat Marja-Liisa Kirvesniemi ja Marju Truulik. Marja-Liisa Kirvesniemi on ajanut Marju Truulikin kiinni. Joten tässä aletaan elää tämän kilpailun todellisia huippuhetkiä, kun Anita Muuen tulee erinomaisesti, mutta tulee kakkoseksi kuitenkin vasta. Näinä 14.39.4 Anita Muuen ja tässä vaiheessa kilpailussa toiselle tilalle 11,1 sekuntia Diit Sentalle hävinneenä ja sieltä tulee sitten suomalaiskaksikko kohti loppusuoraa. Aivan, ja nyt ei ole enää aikaa kuin hetken päästä ilmoita, koska on 0,5 minuuttia Marja-Liisalla aikaa Disentan aikaan, eli sitä on nyt, joten sieltä kun tulee, tuolta menee vähän reilu 0,5 minuuttia tuosta kohdasta, menee aika lailla tiukalle, sieltä tulee Marja-Liisa, mutta voimat ovat kyllä matkalla huvenneet, Marju Truulik tulee aivan vieressä, ei millään, ei taida ehtiä millään. 33 sekuntia käytti Disentan. Näin, no silloin ei ehdi missään nimessä, mutta aika lähelle kuitenkin, kyllä tässä mitalin makua on tässä Marja-Liisan työnnössä, mutta vielä pitäisi pystyä vähän petraamaan. Marju Truulik on tuoreimmissa voimissa tässä suoralla, tulee hivenen ennen maaliin, mutta tässä nyt Marja-Liisa Kirvesniemi puristaa viimeisiä metrejä, nyt meni aika umpeen kärkeen, näin siinä käy, eli kakkoseksi menee tässä vaiheessa Marja-Liisa Kirvesniemi, mutta loppu on ollut tosi raskas ja vaikea, 14.36 tasan, Marja-Liisa tässä vaiheessa kakkosena, mutta pelottavan kovaa tulee ainakin Jegorova siellä vielä, sen me tiedämme aivan varmasti. Huhhuh. Kyllä siinä on kovaa ja kovaa oli myöskin Manuele Disentan meno. Tässä näette tämän iloisen, viehättävän italialaisnaisen vielä tässä kohdassa näkyvissä. Ja nyt sitten odottelemme vain seuraavia, missä ovat sitten Pyykkönen ja Määttä. Eroa on tullut aika huimasti tähän kaksikkoon ja nyt siellä tulee sitten jälleen kohta suomalaisvärejä. Toivottavasti niitä otetaan tuossa kuvaan, kun samalla kuva siirtyy näyttämään jälleen tilannetta kauempaa. Eli tässä tulee Noimanova, joka on yksi näitä kovia ollut väliaikapisteessä. Ja häntäkin me joudumme jännittämään aika lailla tiukasti, kun samalla tulevat maaliin myöskin Pyykkönen ja Määttä. Tulevat hekin kovaa. Noimanova tulee näkyviin tässä Manuela Risentan aikaan. Hänkään ei ehdi sen, uskaltaa jo sanoa ihan varmasti. Eikä taida ehtiä myöskään Marja-Liisa Kirvesniemen aikaan. Tämänkin uskon ihan yhtä hyvin. Samalla tuli Tuulikki Pyykkönen maaliin 15.13.68. Pirkko Määttä tulee vähän paremmin, kun Noimanovaata näytetään tuolla loppusarjan alussa. Pirkko neljänneksi 14.51.5. Ja siellä tulee sitten Noimanovaa, tulee rajusti puristaa. Ei ehdi Marja-Liisa Kirvesniemen aikaan, ei ehdi ihan edes lähelle. Kyllä Marja-Liisa on lopun tullut hänkin kovaa, hän on tiennyt varmasti tilanteen alusta lähtien. Kun kerrotaan, että Anita Muuen on tässä kilpailussa kolmantena, ja nyt Pirkko Määtän aikaa ajaa Noimanovaa takaa, sen juuri ja juuri alittaa. 14.49.6, viitisen sekuntia ennen Pirkko Määttää, ja hän ottaa tässä vaiheessa neljännen paikan. Ja sitten siellä ovat jo tulossa muun muassa Larissa Lasuuttina, joka tulee varmasti sellaista tahtia, että häntäkin kannattaa tuolla katsoa tarkasti. Väliajathan täällä mennä vilahtelevat niin nopeasti, että kaikesta ei saa millään edes tolkkua. Ennen Lasuuttinaa kuitenkin maaliin Trude Dybendahl. Ja Lasuuttinahan lähti minuutin Dybendahlin jälkeen. 14.48.1 Dybendahl ja ottaa neljännen tilanne tällä hetkellä haltuunsa. Huimaa sekuntipeliä. Todella tiukkaa on. Niina Gavriljuk lähti 0,5 minuuttia Dybendahlin jälkeen, mutta Lasuuttina on tässä ja häneltä menee vielä yli 30 sekuntia, joten 14.36 tasan Marja-Liisa Kirvesniemen aika kestää kyllä Lasuuttinan rynnistyksen. Vicentaan käy kello vajaa 10 sekuntia siihen, mutta matkaa 150 metriä reilusti ja näin Lasuuttina ei
ainakaan tässä vaiheessa. Ja tällä matkalla pystyy Maria Liisa Kirvesniemeä pudottamaan kärkitaistosta. Mitalin makua vielä tällä hetkellä on näin suomalaisittain, ja mikä sen ilahduttavampaa lasuuttina. Viimeiset rajut tasatyönnöt 14.44.2 ja neljännelle tilalle 15.9 sekuntia Pitsenkaa hitaampana. Ja kerrotaan, että kun Jegorova lähestyy, hän oli väliajoissa kärjessä tässä muutama hetki sitten epävirallisessa väliaikapisteessä, joten Jegorova saattaa olla kuitenkin tämän päivän voittaja. Manuela Disenta on kakkospaikassa tiukasti kiinni ja Marja-Liisa Kirvesniemi on pronssissa kiinni. On toki siinä erittäin tiukasti ja kovasti, ja meidän täytyy tässä ruveta etsimään nyt sitten semmoisia aikoja, josta sitten saamme nuo kaikki. Marit Ruulikin aika 15.05 on vielä varmasti kertomatta, mutta kerrotaan se varmuuden vuoksi nyt. Jubov Jegorova lähestyy nyt siis maalia. Hän on vielä kaukana. Hänet otetaan yhtä kaukaa kuin Manuela Disenta kuviin, eikä syyttä. Hän taistelee tänään olympiavoitosta ja saattaa hyvin siihen ehtiä. Hän on tuolla maastossa ollut väliajoissa koko ajan muutaman sekunnin Disentaa paremmin. Ja katsokaa, mikä on tahti, mikä on rytmi. Siinä on vauhtia, siinä on menoa. Maailmankapin ykkönen pitää täälläkin ilmeisesti paikkansa. Siltä näyttää, kyllä hänen menonsa on niin vakuuttavaa, että ihmeitä täytyisi tapahtua, jos hän ei olisi ykkönen. On varmasti. Huolestuneena Disenta siinä katseli. Hänkin näkee saman kuvan kuin te, hyvät katsojat, ja tietää, että sieltä saattaa tulla kultamitalin viejä. Hetken päästä on se, mistä kellotin aikaa 1:10 niille ihmisille, jotka tulivat kohti maalia tuolla, kun siihen on nyt vielä pieni hetki aikaa, mutta niin on aikaa myöskin Disentan ajan lyömiseen. Eli kun tuosta kellostani katsoin, niin tästä meni 1:10 maaliin. Kyllä ehtii varmasti kärkeen. Disenta nyt johdossa, Marja-Liisa Kirvesniemi toisena, sitten Norjana Anita Muuen, Larissa Lazuttina, Trude Dybendahl, Katarina Noimanovaa, Pirkko Määttä nyt seitsemäntenä, Ordina kahdeksantena, Gabriel yhdeksäntenä, Nielsen tässä vaiheessa kymmenentenä. Mutta maaliin on sauvomassa tämän päivän voittaja. Tämän uskallan jo tässä vaiheessa aika varmaksi sanoa, ellei nyt mitään sitten satuhaavereitahan voi sattua, mutta tuskin sattuu. Eiköhän varmaan ole varmaa. Melkein ehtii juosta, vaikka side irtoaisi. Näin, nythän on paikassa, josta on matkaa hetken päästä maaliin noin puoli minuuttia. Sieltä tulee ja hyvin ehtii. Hänen edellään tulee sitten Svetlana Nageikkina. Jegorova on ajanut hänet kiinni. Nageikkinan aika on sitten jo reilusti tästä jäljessä, mutta kyllä Nageikkinakin on pitänyt hyvää tahtia. Sekin kannattaa muistaa tässä, kun kilpailu voittaa. Jubov Jegorova tuolla vasemmalla tulee tosi kovaa. Hänellä vielä aikaa runsaasti, hän voittaa parilla kymmenellä sekunnilla. On ollut hirvittävä loppuveto viitosella. Aivan huikea loppuveto. Ja tässä on tämän päivän voittoaika 14.08.8, 19,5 sekuntia voittoa. Se oli jotakin se. Ja siinä on tosiaankin nyt kova paikka, nimittäin Nageikkinan aika painui sitten kuitenkin 15.08 huonommalle puolelle, että hän ei uhkaile esimerkiksi suomalaisia. Mutta mitä tekee sitten Inger Helene Nybrotten, joka nyt lähestyy maalia 14.10 hetken kuluttua täynnä, ja Marja-Liisa Kirvesniemen aika 14.36. Ei yllä siihen, ja näin Marja-Liisa säilyttää tuon kolmannen tilansa. Aspeta Vrančikovaa lähti puoli minuuttia Nybrotten jälkeen, mutta hänestä ei taida tänään olla uhkaa Marja-Liisalle, ja näin mitaliketju naisten 5 kilometrin perinteisen hiihtotavan kilpailussa olympiatasolla jälleen säilyy. 30 metriä vielä maaliin, mutta näin Kirvesniemen aika menee umpeen, ja Nybrotten kamppailee sen jälkeisistä tiloista. Tulee lopun hyvin 14.43.6 ja menee viidennelle tilalle. Ja tällä hetkellä Havrantsikovaa, tai joka lähti viimeisenä matkaan, ei näy maalisuoralla, joten kärjen osalta tilanne on selvä. Jubov Jegorova ottaa olympiakultaa naisten 5 kilometrin perinteisessä kilpailussa. Manuela Disenta, Italia, vie hopean. Ja Marja-Liisa Kirvesniemi, Suomi, ottaa pronssimitalin. Ja siinä kyllä halaukset ovat varmastikin ansaittuja. Siinä kävi Svetlana Nageikkina halaamassa Jubov Jegorovaa, joka oli tosiaan raju tänään. Voittoa 19,5 sekuntia
viiden kilometrin matkalla. Se on niin rankka voitto, että aika hyvää voi ennustaa takaa jo kilpailun toiseen osaan Jegorovalle, vaikka takaaja on Disentta tuon 19,5 sekunnin päässä. Marja-Liisa Kirvesniemi tänään pronssia 27,2 sekuntia voittajalle hävinneenä. Anita Muuen ei hävinnyt kuin reilun 3 sekuntia. Kirvesniemelle on 4. Inger Helen Nybrot 5. Larissa Lazuttina 6. Trude Rybendahl 7. Katerina Neumann Vaa 8. Pirkko Määttä 10 joukossa hienosti 9. 42,7 sekuntia kärjestä. Antonina Ordina 10. 50,4 hänen eronsa kärkeen. Ja Marju Truulik on sitten 6 sekuntia heikompi, jos minä ajattelen takaajoasemia. Hän on noin 57 sekuntia kärjestä, mutta tuo vielä paljastaa tuo tuloslista sitten, kun sen tänne ruutuun saamme, niin miten tässä mennään. Meillä ei tämän enempää taida olla tässä paljon antaa. Katsotaanpas nyt sitten, jos tuolta listalta jotain vielä saisi. Saamme sen verran, että siellä on Marju Truulik 15.051, 14. 56,3 sekuntia kärjestä ja Tuulikki Pyykkönen 18. 1.04,8 kärjestä 15.13.6 hänen aikansa. 10 jälkeen siis 11 oli Nina Gabrieliuk Venäjä, 12 Eli Nielsen Norja, 13 Stefania Belmondo Italia ja sitten Marju Truulik lähtee sekuntia myöhemmin. Tässä näitä tuloksia alkaa nyt tulla tänne näkösälle. Eli Belmondo oli vasta 13, se oli varmasti hänelle pettymys, joskaan tämä kausi ei ole suunut ihan yhtä hyvin kuin aikaisemmin. 15 on Malgosanna Ruhala, 16 Svetlana Keikkina, 17 Anne Fritjof, Ruotsi, 18 Tuulikki Pyykkönen, 19 Vitseva Zetta, Italia ja 20 Sylvia Honecker, Sveitsi. Hän hiihti yllättävän hyvin tänään, 15.21 ennen loppuaikansa. Ja tässä näkyy nyt sitten tätä listaa, jota on mielenkiintoista seurata myös sitä silmällä pitäen, mistä jo puhuimme, että huomenna hiihdetään, ei vaan ylihuomenna hiihdetään takaa ajon toinen osa. Mutta Marja-Liisa Kirvesniemi liitti jälleen yhden mitalin hienoon ketjuun. Hänen 15 arvokisamitalinsa. Hyvät katsojat, kannattaa vaikka nousta tuolista ylös. 15 arvokisamitalia. Marja-Liisa Kirvesniemi on ollut Suomelle kultainen, hopeinen ja pronssinen nainen. Näitten hiihtovuosiensa aikana on mahtava saavutus. Ehkä vieläkin enemmän odotettiin, mutta kaikkea ei saatu, mutta kaikkeahan ei aina saa. Bror Erik Wallenius on varmasti päässyt myös haastattelemisen makuun, joten sieltä vain. Marjo, kilpailu on ohi, se oli aika raju siinä alussa, mutta lopussa tuli sitten paljon tappioita kärkeen ja sijoitus 14, olitko tyytyväinen? No en ole kyllä missään nimessä tyytyväinen, että ei kulkenut kyllä niin kuin olisin toivonut, että en tiedä mistä johtuu, mutta kyllä ihan niin kuin eilen ja aamullakin tuntui ihan hyvältä, mutta ei vaan tänään kulkenut. Oliko tämä rata tänään rankka? Näytti siltä monesta kilpailijasta, että otti kaikkikin voimat lopun matkalla. No totta kai, kyllä se on, niin kuin, on tosi rankka latu, että, mutta niinhän se kuuluu ollakin, että arvokisoissa. Te lähditte kaikki suomalaista peräkkäin, oliko siitä mitään apua vai oliko se haitaksi jopa kilpailun aikana? No en tiedä, olisiko se kumpaakaan ollut, että vähän ihmeellistä se meidänkin mielestä on, että tulee tämmöisiä sumia, että ei me olla koskaan ennen sitä yhtä aikaa lähdetty, mutta ei siitä varmasti ollut kumpaakaan suuntaa, että tietysti kokonaisuutena mukavampi olisi ollut lähteä perässä, mutta ei tänään siitä olisi ollut mitään apua. Nyt on päivä sitten aikaa ladata akkuja siihen toiseen osaan ja silloin lähdet parantamaan sijoitusta tietysti. No yrittää täytyisi kyllä. Thank you.
Pirkko ja vajaa 50 sekuntia kärkeen. Miten kommentoit omaa kilpailua? Alku lähti ihan hyvin, mutta tuli heti tuossa eka nousussa sitten vaikeuksista. Tuossa alussa oli ihan marjallisakas tasossa ja siinä meni sitten nuo reidet tukko, että oli niitä kanssa vaikeuksia, että en mä tuolla oikein pystynyt alamäessä menemään ehkä kunnon laskuasentoon, kun hapotti niin jalkoja. Tuossa ennen kisaa juttelin Esa Klingan kanssa, joka oli sitä mieltä, että tämä rata saattaa sopia sinulle erittäin hyvin. No ei siinä radassa eikä kelissä mitään, että ne olisi ollut kyllä mulle ihan hyvät, että jos olisi vaan sattunut ihan huippupäivä, niin varmasti tuolla radalla olisi voinut pärjätä, että kyllä tuo ero on liian paljon vitosella. Mutta täällä on kisoja kuitenkin jäljellä vielä ja takajokisaan lähdet tietysti hakemaan vielä parempaa sijoitusta, eikö niin? No kyllä mä lähden siihen, mutta se luistelukymppi, niin se on kyllä vähän arvotus, mutta totta kai siellä lähdetään parastansa yrittämään. Ei muuta kuin kiitos ja lykkyä tykkää. Kiitos. Tässä siis kilpailun voittaja Lyubov Yegorova, Venäjä, tuossa hiihtostadionilla tapahtuvassa kukitustilaisuudessa. Yegorova oli tänään ylivoimainen, hän voitti 19 ja puolella sekunnilla kilpailun kakkosen Italian Manuela Picenta. Tässä siis Manuela Dicenta, toinen mitali näissä kilpailussa. Hän voitti jo tuon 15 kilometrin vapaan kilpailun. Ja sitten pronssia. Marja-Liisa Kirvesniemi, Suomi. Hieno jatko noille Sarajevon kolmelle kultamitalle. Nyt olympiapronssia. Naisten 5 kilometrillä Marja-Liisan loppuaika oli 14.36 tasan, kun Yegorovan voittoaika oli 14.088. Näin hienoissa suomalaistunnelmissa saatiin päätökseen tuo naisten 5 kilometrin perinteinen hiihto, eli toinen mitali peräkkäisenä päivänä Suomeen, ja nythän meillä on siis 2 pronssista mitalia näistä kisoista. Ja tietenkin yritämme saada Marja-Liisa Kirvesniemen haastattelun niin pikaisesti teille kuin se on vain mahdollista, kun Marja-Liisa saapuu tuolta kukitustilaisuudesta tuohon haastattelupisteelle. Mutta sitä ennen mennään eteenpäin. Tänäänhän suomalaisista ovat mukana myöskin taitohiihtäjät Minna Karhu, Juha Holpainen ja Janne Lahtela. He osallistuvat tänään taitohiihdon kumparelaskun karsintaan. Varsinainen taitohiihdon kumparelaskun finaali. Mennäänpä sinne.
Marja-Liisa. Kiitos. Onneksi olkoon, oli hieno. Kiitos. No niin, Gylhis, täällä olisi valmista. No niin, minulla on huulet vielä ihan turtana, ei kylmästä, vaan jännityksestä. Se oli hurja kilpailu. Miten itse koit sen? Kyllä täytyy sanoa, että se oli erittäin kova, että sitä lähdetään sen verran kovasti heti alusta saakka. Että kyllä olin 3 kilometrin kohdalla todella tiukoilla. Että minä ajattelin, että saa nähdä kuinka selviää tässä lopussa, mutta onneksi oli ennen tuota maalialuetta, ne oli lasku, mutta kyllä oli hirvittävän kova vitonen. Niin ilmeisesti, koska kaikki kilpailijat maaliin tullessa olivat aivan reporankana ja sinäkin tämän viimeisen suoran tuntui siltä, että se lopuu ikinä. Kyllä, se on niin iäisyyden kestää tämä viimeinen suora, että se on koko ajan sellaista, että mieluummin loivasti nostaa tuossa alkuvaiheessa kuin myötälle, että ne, kyllä minulla oli jalatkin siinä kunnossa, että kun tuntui, että ei yksi potkusta pysty kunnolla tekemään ja kaikki oli kyllä pelissä, mutta kyllä täytyy sanoa, että olen enemmän kuin tyytyväinen, joka ajattelee, että 10 vuoden jälkeen pystyn vielä mitalipallille nousemaan. Ja nimenomaan tämä on niin kuin melkoinen lohtu sille 2-vuotiselle epäonnistumiselle. Ja takaa jo kisassa on sitten lepopäivän jälkeen mahdollisuus parantaa vielä, niinkö? No kyllä, se kyllä täytyy sanoa, että parantamisen mahdollisuutta varmaankaan ei ole. Että olin tehnyt päätöksen, että jos en ole vähintään 10 joukossa, niin en lähde takaa jo kilpailuun viestiä ajatellen. Mutta jos on 3 sakissa, niin silloin ilman muuta lähen. Kiitos ja vielä kerran onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Hienoa, Marja-Liisa. Ja tuo naisten 10 kilometrin takaa jo kilpailuhan käydään ensi torstaina vapaalla hiihtotyyppiä.